But today we're going to talk about how Jesus used the feast to talk about himself. Tänään keskitymme siihen, miten Jeesus käytti juutalaisia juhlia puhumaan itsestään, kertomaan hänestä. So, when I say the feasts, what do I mean? Kun puhutaan juhlista, mistä me puhumme? We have the feasts in the 5 books of Moses. 5. Mooseksen kirjassa on juhlia. We have Purim from the book of Esther. On Purim juhla Esterin kirjasta. And we have the story of Hanukkah, which comes from the book of Maccabees. Ja Hanukka-juhla, josta kerrotaan makkabealaiskirjoissa. In the Gospels, evankeliumeissa, we have many feasts. Siellä puhutaan monista eri juhlista. But in the Synoptic Gospels, mutta synoptisissa evankeliumeissa, that is Matthew, Mark and Luke, Matteuksessa, Markuksessa ja Luukkaassa, we only have the Passover. Niissä puhutaan vain pääsiäisistä. The other feasts in the Bible are not actually mentioned in those stories. Näissä evankeliumikertomuksissa ei puhuta muista Raamatun juhlista. But fear not, we have not been let down. Mutta ei pelkoa, meitä ei ole petetty. Because the Gospel of John gives us lots of different feasts. Koska Johanneksen evankeliumi puhuu meille paljon monista muista juhlista. In the Gospel of John we have Passover 3 times. Johanneksen evankeliumissa puhutaan pääsiäisestä 3 kertaa. We have the Feast of Tabernacles. Siellä on lehtimajan juhla. And we even have Hanukkah. Ja jopa Hanukka. So today I'm going to talk about how Jesus used the Feast of Tabernacles. Tänään puhun siitä, miten Jeesus käytti lehtimajan juhlaa. And how he used Hanukkah. Ja miten hän käytti Hanukka-juhlaa. Okay, so to the Feast of Tabernacles. Mennään lehtimajan juhlaan. What is the Feast of Tabernacles? Mikä juhla on tämä lehtimajan juhla? The Feast of Tabernacles is an 8-day holiday. Lehtimajan juhla on 8-päiväinen juhla-aika. During that time, we remember that God was good to us. Sen aikana on tarkoitus muistaa, miten hyvä Jumala on ollut kansansa kohtaan. And we remember that all we deserve is to live out in the desert. Ja silloin kansa muistaa, että itse asiassa he ansaitsevat vain elää ulkona erämaassa. But there were some pretty special ceremonies during the Feast of Tabernacles. Lehtimajan juhlan aikana oli tiettyjä rituaaleja ja tapahtumia. Specifically on the last day, the great day of the feast. Ja erityisesti niitä vietettiin juhlan viimeisenä suurena päivänä. And in order to see them, we're going to turn to John chapter 7. Ja nähdäksemme, mistä on kyse, mennään Johanneksen evankeliumin 7. lukuun. So for those of you with Bibles or with Bible apps on your telephones, turn with me if you would to John chapter 7. Ne, joilla on raamattu kirjana tai kännykässä, niin ottakaapa Johanneksen evankeliumin 7. luku. And what you will see in verse 2 is that the Feast of Tabernacles was coming up. Ja jae 2 sanoo, että juutalaisten lehtimajan juhla oli lähellä. And at the beginning of chapter 7, Jesus is speaking with his family and saying that he's not going to go up. Ja ensimmäisessä jakeessa Jeesus puhuu perheensä kanssa ja kertoo heille, että hän ei ole lähdössä tälle juhlalle, tähän juhlaan. Actually, he says, I'm not going to go up yet. Itse asiassa Jeesus tarkkaan ottaen sanoi, että hän ei ole lähdössä ylös, eli ylös Jerusalemin, jossa juhlaa vietetään vielä. And the reason he doesn't want to go up yet is because he knows people are looking for him. Ja syy, miksi hän ei halua lähteä juhlaan, on se, että häntä etsitään. People want to kill him. Oli ihmisiä, jotka halusivat tappaa Jeesuksen. So he lets all the family go up as a big troop by themselves. Ja Jeesus antaa perheensä lähteä ikään kuin edeltä. And he goes up privately, that is secretly, so no one else knows he's going up. Ja Jeesus lähtee matkaan ikään kuin salaan ilman, että muut siitä tietävät. But in verse 14, it tells us that in the middle of the feast, he goes up and starts teaching people. 14. jakeesta näemme, että juhlan puolissa välissä Jeesus oli jo paikalla ja hän alkaa puhua ääneen. And starts explaining to people the gospel in the temple. Ja hän alkaa kertoa evankeliumia temppelissä ihmisille. Now in this chapter, it keeps using the term the Jews. Tässä
luvussa käytetään sellaista termiä kuin juutalaiset, ja englanniksi siinä on vielä määräinen artikkeli the Jews. It says the Jews opposed him, Ja tässä sanotaan, että juutalaiset vastustivat Jeesusta. or the Jews were trying to kill him. Tai että juutalaiset yrittivät tappaa hänet. Now, it should cause us to go, huh? What does that mean? Ja meidän pitäisi itse asiassa kysyä, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa. They were all Jews. Ne oli kaikki juutalaisia. Like everybody around Jesus were Jewish people. Kaikki Jeesuksen ympärillä olivat juutalaisia. So why would it say the Jews as if they're a specific group? Miksi tässä nyt jotenkin mainitaan ikään kuin joku erityinen ryhmä, kun silloin kun kaikki ovat juutalaisia? Well, to answer this question, cleverer people than I have said, well, let's look at the Greek word. Jotta me saadaan selvitys asiaan, niin minua fiksummat ihmiset sanoisivat tähän, että katsotaanpa mitä kreikka sanoo, kreikan kieli. And the Greek word is iudaioi. Ja kreikan sana, jota tässä tekstissä käytetään tässä kohtaa, on judaio. And iudaioi doesn't necessarily always mean Jews. It sometimes means Judeans. Judaio-sana ei aina tarkoita juutalaista, se voi tarkoittaa myös juudealaista. So what we're talking about is not necessarily Jewish people in general trying to kill Jesus, but actually the people living in Judea were looking to kill him. Joten yksi tapa ymmärtää tämä kohta on se, että ei ole kyse vain juutalaisista yleensä kaikkineen, vaan juuri Juudan alueella, Juudeassa asuneet ihmiset halusivat tappaa Jeesuksen. Because while Jesus was Jewish, he wasn't looked at as a Judean. They saw him as a Galilean. Jeesus oli juutalainen, mutta hän ei ollut juudealainen. Hän oli Galileasta. So he goes to the feast and he's teaching, and the Jews are trying to oppose him. Ja Jeesus menee juhlille, alkaa opettaa, ja nämä juutalaiset, juudealaiset vastustavat häntä. But because he's popular, no one grabs him. Mutta koska Jeesus oli hyvin suosittu ihmisten keskuudessa, kukaan ei ikään kuin estänyt ja tarttunut häneen. And then comes the great day of the feast, day number 8. Ja sitten tulee juhlan suuri päivä, 8. päivä. And on this day, they have a very important ceremony. Ja tänä 8. päivänä silloin vietettiin sellaista tärkeää seremoniaa, juhlatilannetta. So I don't know if you've ever been to Jerusalem, but Jerusalem is on a hill. Ne, jotka ovat olleet Jerusalemissa, tietävät, että Jerusalem on kukkulan päällä. It's not a big hill, it's a little hill, but it's on a hill. Se ei ole mikään iso vuori, mutta se on tämmöinen kuitenkin korkealla. And right down in the bottom of the valley is a pool. Ja laakson pohjalla on tämmöinen allas, vesiallas. And what they would do on the great day of the feast is people would walk down to the pool and they would get water. Ja tänä suurena juhlapäivänä, 8. päivänä, käveltiin sinne laaksoon, otettiin vettä tästä altaasta. And in a big ceremony and celebration, they would walk the water back up to the temple. Ja juhlavasti vesi kannettiin takaisin ylös temppeliin. And they would take some water and they would take wine, because hey, it's a party, right? Ja otettiin vettä, ja koska kyseessä oli siis juhla, otettiin viiniä. Ja It's a party, okay. juhla. Right? And they would take the water and the wine and they would pour them in front of the temple. Ja viini ja vesi ikään kuin kaadettiin maahan temppelin edustalla. And this water ceremony was a way of speaking to God and asking God to bless them with water. Ja tämä vesiseremonia oli tapa ikään kuin rukousta ja puhetta Jumalalle. Jumala pyydettiin siunaamaan kansaa. Because in Israel, the feasts actually tell us when the rain is supposed to start and when the rain is going to stop. Israelissa nämä juhlaajat kertovat siitä, milloin sateen pitää alkaa ja milloin sateen tulisi loppua. We all believe the rain will start after the Feast of Tabernacles. Kaikki tietävät, on tieto siitä, että sadekausi alkaa lehtimajan juhlan jälkeen. Which is at the end of September. Se on siinä syyskuun lopulla. And we believe the rain will, well, we want the rain to keep going until Passover, which is in March. Ja maaliskuussa on pääsiäinen ja siihen asti tiedetään, ainakin toivotaan kauheasti, että sadekausi jatkuisi. Another thing that Jewish people believe in tradition is that the rock that gave us water in the desert Juutalaisen perinteen mukaan uskotaan, että se kivi, josta erämaassa pulppusi vettä,
is actually one of the foundation stones underneath the temple. Tämä kivi on itse asiassa yksi näitä temppelin perustuskiviä. So all over this temple, all over this ceremony, it's all about water. Joten tämä juhlallisuus siellä temppelialueella, kyse on vedestä. This ancient Near Eastern society needed water. Tämä Lähi-idän muinainen yhdyskunta ja yhteiskunta, elämä oli kiinni vedestä. And this was the day they all talked about it. Ja juuri tänä 8. päivänä puhe oli vedestä. And this was the day, and I'm going to read to you now. It says that Jesus stood up and cried out and said, "If anyone thirsts, let him come to me and drink. Whoever believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water." Ja tämä oli se tilanne, jolloin Jeesus puhui jakeet 37 ja 38. Juhlan suurena päätöspäivänä Jeesus nousi puhumaan ja huusi kovalla äänellä: "Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään kumpuavat elävän veden virrat, niin kuin kirjoituksissa sanotaan." He didn't just pick an image of water out of the air and try to say something nice and spiritual. Kyse ei ollut siitä, että Jeesus otti nyt veden ikään kuin sattumanvaraisesti esimerkiksi ja halusi veden kautta sanoa jotain syvää ja hengellistä. He spoke to the very heart of their worries and their concerns. Jeesus puhui näiden ihmisten sen ongelmien ja sen juhlan ytimen, sen sanoman ympärillä. If there is no water, people will die. Jos tällä alueella ei ole vettä, ihmiset kuolevat. And Jesus says, "I am everything you need." Ja Jeesus sanoo nyt tässä, että minä olen kaikki, mitä te tarvitsette. If you are thirsty, come to me. Jos sinulla on jano, tule minun luokseni. It's a pretty big claim. Aika rohkeasti väitetty. And then he continues. Ja hän jatkaa. In John chapter 8, Johannes 8. we take a little break for the story of the prostitute, Hypätään tämä aviorikoksessa tavatun the naisen adulterous woman. yli. Hypätään sen yli. And then we come back to the story at the great day of the Feast of Tabernacles. Ja pääsemme taas takaisin tähän suureen 8. päivän juhlaan. Now, after the sun set on the great day, Kun aurinko laskee tänä suurena juhlapäivänä, they would bring out great big candelabras. illan hämärässä kannettiin temppeliin tämmöiset suuret kynttilän jalat tai lamput. Now, you think this tent is quite big. Tämä teltta on meidän mielestä aika iso, eikö vaan? These are candelabras that, according to tradition, went 22 meters high. Nämä lamput, kynttilän jalat, juutalaisen tradition mukaan olivat 22 metriä korkeita. They had massive bowls of oil on 4 different branches. Ne olivat tällaisia lampun jalkoja, joihin laitettiin öljylamppuja, ja ne olivat valtavan suuret ne öljysäiliöt. And they lit them up. Ja nämä lamput sytytettiin. And the temple was filled with light. Ja koko temppeli täyttyi valosta. And this was there to represent the glory of God filling the temple. Ja sytyttämällä nämä valtavat lamput, näin valtava määrä valoa, se kuvasti tätä Jumalan kunnian kirkkautta. After the excitement of the day, everyone was just sitting and rejoicing in the presence of God. Ja tämmöisen suuren juhlapäivän ilta vielä huipentui siihen, kun kaikki yhdessä kun nauttivat juhlasta ja yhdessä olosta. And that is when Jesus walks into the temple. Ja tässä tilanteessa Jeesus tulee jälleen temppeliin. And in front of everyone says, "I am the light of the world. Ja hän sanoo koko kansalle, että minä olen maailman valo. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life." Kuka tahansa seuraa minua, hän ei kulje pimeydessä, vaan hänellä on todellinen valo. He's standing there in front of everyone and he says, "I'm going to give you everything you need. I am God." Ja nyt Jeesus jälleen seisoo koko kansan edessä ja sanoo, että minä annan teille kaiken, mitä te tarvitsette. Minä olen Jumala. C.S. Lewis said something very cool about Jesus. C.S. Lewis on sanonut jotain hyvin coolia, loistavaa Jeesuksesta.
He said, there's no way you can think this guy was just a great teacher. Ei ole mitenkään mahdollista ajatella, että Jeesus oli vaan niin tämmöinen hyvä opettaja. Because of the things that he said. Ja näin ei voi sanoa, että hän oli vain hyvä opettaja, kun kuunteli, mitä hän sanoi. He is either a horrific liar, Jeesuksen täytyy olla joko järkyttävä, kamala valehtelija, a complete madman, täydellisesti hullu, or the God of the universe. tai maailmankaikkeuden Jumala. There is no in between. Ei ole mitään välimuotoa. You can't think that a guy who stands in a massive room and says, I am God, he's either God or he's mental. Ei voi ajatella, että mies, joka seisoo Jumalan temppelissä koko kansan edessä ja sanoo, että minä olen Jumala, että vaihtoehdot on, että hän joko on Jumala tai sitten hän on hullu. I think you know where I stand. Ja luulen, että arvaatte, mitä mieltä minä olen. Let's move on. Mennään eteenpäin. Now we come to Hanukkah. Seuraavaksi Hanukka-juhla. Hanukkah, it's an interesting holiday for Jewish people. Hanukka on juutalaisille hyvin mielenkiintoinen juhla. Because Hanukkah, during the 2000 years between Jesus and today, used to normally be a very small holiday. Ennen Jeesuksen ajasta tähän asti Hanukka oli hyvin aika pieni juhla juutalaisille. But when Jewish people started to live next to Christian people, Mutta kun juutalaiset ja kristityt alkoivat elää lähekkäin and Christians celebrated Christmas, ja kristityt juhlivat joulua, we had to make sure that Hanukkah was great. sillä oli vaikutusta Hanukan viettoon. Because otherwise the Jewish kids are like, wow, being Jewish kind of sucks. Muuten juutalaiset lapset kadehtivat kristittyjä, että ei Hanukka ei ole mistään kotoisin. Okay. But what is actually the real story of Hanukkah? Mutta mikä on tarina Hanukan takana? In the days before Jesus, Aikana ennen Jeesusta there were two massive Greek armies that used to fight each other. Tänä aikana oli kaksi tämmöistä valtavaa kreikkalaista sotajoukkoa, armeijaa. One group lived in Egypt, Yksi armeija oli Egyptissä and the other group lived in Syria. ja toinen oli Syyriassa. So guess where they used to fight their battles? Ja te arvatkaa, mikä oli heidän sotatantereensa. Home sweet home. Oma koti kullankallis. And at one point, one of these armies conquers Israel, Ja yhdessä vaiheessa toinen näistä armeijasta valtasi Israelin alueen, the Syrian group, tämä syyrialaisjoukko. and their king was called Antiochus Epiphanes. Ja tämän joukon johtaja oli Antiochus Epiphanes. They called him Epiphanes because he thought he was God. Ja tämä Epiphanes on tämmöinen lisäarvonimi, joka kuvasi hänen jumalallisuuttaan. Now, he really was mental. Ja itse asiassa hänellä oli mielenterveysongelmia. He was a madman. Ei ollut ihan terve. And he came into the temple in Jerusalem, Tämä Antiochus Epiphanes tuli Jerusalemin temppeliin. sacrificed a pig in the temple, Hän uhrasi sian juutalaisessa temppelissä. and as you guys know, Jews don't do bacon, Ja niin kuin tiedätte, juutalaiset eivät syö pekonia. and then says, I am God. Ja tämän uhrauksen jälkeen julisti itsensä Jumalaksi. He got a few people upset. Muutama ihminen hermostui. So many people, in fact, that there was a revolt. Niitä hermostuneita oli niinkin paljon, että syntyi kapina. And the Maccabees rose up and beat Antiochus Epiphanes. Ja makkabealaiset, nämä kapinalliset, nousivat Epiphanesta vastaan ja itse asiassa voittivat hänet. And when they conquered the temple, they wanted to celebrate the Feast of Tabernacles. Ja kun he saivat tämän temppelin jälleen haltuunsa, he halusivat viettää lehtimajan juhlaa. But they had to do it a few months late because they missed September. It was December. Nyt oli jo päästy joulukuuhun, joten he myöhästyivät juhlinnasta pari kuukautta. But they did it anyway. They celebrated for 8 days, and that 8-day holiday is what we call Hanukkah. He ottivat tämmöistä revanssia ja juhlivat kuitenkin, ja tästä 8 päivän lehtimajuhlan vietosta tuli itse asiassa Hanukka-juhla. And if you turn to John chapter 10, verse 22 and 23, Ja kun mennään Johanneksen 10. lukuun, niin jakeet 22 ja 23. you will see at the time of the Feast of Dedication, which is, the word for dedication is Hanukkah, took place at Jerusalem. It was winter, and Jesus was walking in the temple in the colonnade of Solomon.
22-23 jakeet. Oli talvi ja Jerusalemissa vietettiin temppelin vihkimisen vuosijuhlaan, eli vihkiminen tarkoittaa tätä Hanukkaa juuri. Kun Jeesus käveli temppelialueella Salomon pyhäkössä. And everyone's looking at Jesus and they're still wondering who he is. Kaikki kiinnittävät huomionsa Jeesukseen ja miettivät, että kuka mies tämä oikein on. And in verse 24, they actually tell Jesus, why don't you just tell us if you're the Messiah? Ja jakeessa 24 he itse asiassa suoraan kysyvät häneltä, että miksi et sä kerro meille, että jos sä olet Messias? As if the water and the light thing a couple of months ago didn't make any sense to them. Ihan niin kuin tämä vesi ja valo asia ei olisi heille avautunut pari kuukautta aikaisemmassa juhlassa. So Jesus looks at them and says, guys, are you dumb? Jeesus katsoo tätä porukkaa ja sanoo, että ootteko te vähän tyhmiä? Do you not get this? Ettekö te niinku tajua tätä? Are you not listening to me? Ettekö te kuuntele, mitä mä sanon? Okay, so let me make it clear. Tehdäänpä asia selväksi. He tells them I'm a shepherd Jeesus sanoi, että minä olen paimen and the Father has given me sheep. ja Isä on antanut minulle lampaita. And no one can take the sheep from me. Ja kukaan ei voi ottaa näitä minun lampaitani pois. And then he looks at them all straight in the face. Ja hän katsoo heille suoraan silmiin. On the day we remember getting rid of our madman who called himself God. Tänä päivänä me muistellaan sitä, miten me päästiin eroon siitä hullusta, And he joka says, väitti olevansa meidän Jumalamme. and he says, I and the Father are one. Jeesus sanoi, että minä ja Isä olemme yhtä. On the day that we remember Antiochus Epiphanes, Sinä päivänä, jolloin muistetaan tätä Antiochus Epiphanes, tätä hullua, the madman of Syria, syyrialaista hullua, he tells them, I and the Father are one. siinä päivänä Jeesuksen viesti on, että minä ja Isä olemme yhtä. And just in case you think maybe people misunderstood, Ja jos ihmiset olisi ymmärtäneet tämän väärin, they start attacking him. he hyökkäävät Jeesusta vastaan. And he says, why are you attacking me? Ja Jeesus kysyy, miksi te teette näin? And in verse 33 they say, it is because you, a man, claim to be God. Ja jakeessa 33 he vastaa, että sinä olet ihminen, joka väität olevasi Jumala. There's no way of getting around it. Tämän asian yli ei vaan pääse. Jesus claimed to be the answer to all their needs. Jeesus väitti olevansa vastaus kaikkiin ihmisten tarpeisiin. He claimed to be the light of the world. Jeesus väitti olevansa maailman valo. And he looked at them all straight in the face and he told them, I am God. Ja hän katsoi ihmisiä suoraan kasvoihin ja sanoi minä olen Jumala. On Hanukkah. Hanukka-juhlan aikana. So we have to ask the question, what does this mean? Ja kysymys onkin, että mitä tämä tarkoittaa? What does this mean to my life? Mitä tämä tarkoittaa minulle, meille? What does this mean to the way that I speak to my friends, my family, and people who don't know Jesus? Miten tämä vaikuttaa siihen, mitä mä puhun läheisilleni, perheenjäsenille, ystävilleni, jotka eivät tunne Jeesusta? Well, it shows that Jesus used these festivals as a tool to communicate. Jeesus käytti näitä juhlia välineenä puhuakseen ihmisille. He uses the symbols around him. Hän käytti niitä symboleja, sitä kuvakieltä ympärillään. He uses the things that people are looking at for inspiration. Hän käytti niitä asioita ja esimerkkejä, joista ihmiset saivat inspiraatiota ja innostusta. To communicate who he is. Niiden kautta Jeesus kertoi, kuka hän on. And he does it in a way that makes people react. Ja Jeesus teki sen vähän tällä provokatiivisesti. Hän sai ihmiset reagoimaan. Exactly, provocative. You speak Finnish. That's like the one word in Finnish that sounds anything like an English word. Se oli se provokatiivinen oli se ainoa sana suomeksi, minkä ymmärtää englanniksi. Okay. Joo. So he's trying to get them to wake up. Jeesus halusi herättää ihmiset. You know, sometimes people are just really asleep. Usein ihmiset yksinkertaisesti nukkuu. You can say things to them 20 times and they're still not listening. Voit sanoa saman asian vaikka 20 kertaa ja ne ei vaan kuuntele. As my dad used to tell me when I didn't listen to what he told me, it goes in this ear and it comes out the other. Ja kuten isäni sanoi minulle, kun en kuunnellut häntä, että yhdestä korvasta sisään ja toisesta ulos.
So Jesus is trying to shock them in order to get them to understand what he's saying. Jeesus jopa tämmöisen ihan shokeraamisen kautta halusi ihmiset kuulemaan ja ymmärtämään. Notice that Jesus does not evaluate his success by how many people agree with him. Jeesus ei ikään kuin mitannut menestystään sillä, kuinka moni ihminen on samaa mieltä hänen kanssaan. He evaluates the success by how many people heard what he said. Hän mittasi onnistumistaan sillä, kuinka moni ihminen kuuli, mitä hän sanoi. When I go out onto the streets, if I start getting attacked, I don't think that I failed. Kun teen katutyötä, kohtaan ihmisiä kaduilla, en ajattele, että olen epäonnistunut, kun ihmiset hyökkäävät minua vastaan. I'm reassured. Itse asiassa se vahvistaa omaa kutsumusta. People heard what I said. Ihmiset ovat kuulleet, mitä minä heille sanoin. People understood what I was saying. Ihmiset ymmärsivät, mitä heille sanoin. And that's what I'm there to do. Ja tätä varten mä olen siellä. We're not there to bring people to Jesus. We are not. We are not there to bring people to Jesus. Emme tee työtä tuodaksemme ihmisiä Jeesuksen luo. The Holy Spirit brings people to Jesus. Koska Pyhä Henki tuo ihmiset Jeesuksen luo. We are there to communicate the message. Me olemme kertomassa heille sanoman. We are there to be witnesses. Me olemme todistajia. God does the saving. Jumala pelastaa. We do the telling. Me olemme ne, jotka kertovat. We also see that Jesus did not avoid the tough questions. Ja huomaamme näistä, että Jeesus ei myöskään vältellyt vaikeita kysymyksiä. When you're speaking to Jewish people, Kun puhuu juutalaisten kanssa, the last thing you really want to talk about is the fact that, Jesus said that he was God. itse asiassa viimeisin puheenaihe, minkä haluat ottaa esille, on se, että Jeesus sanoi olevansa Jumala. It's the one thing that a lot of Jewish people are really going to react to. Se on se asia, mihin suurin osa juutalaisista todella reagoi voimakkaasti. And that's why Jesus said that's the first thing you talk about. Ja juuri tästä syystä Jeesus käski puhua tästä asiasta ensimmäisenä. He dealt with the difficult questions head on. Jeesus meni suoraan päätä vaikeisiin kysymyksiin. He didn't try to sell them himself. Jeesus ei yrittänyt ikään kuin myydä itseään heille. He didn't try to pull them in with some clever device and then tell them the truth afterwards. Jeesus ei koittanut houkutella heitä jotenkin ovelasti ja sitten kertoa viestiä. He was honest, he was open, and gave it to them in a way that they can understand. Jeesus oli suora ja rehellinen ja kertoi viestinsä niin, että se oli heti selvä. And we should do the same. Meidän tulisi toimia samalla tavalla. I don't think we should go out and offend people. We shouldn't need to go out and offend people. Meidän ei tule mennä, meidän tarkoituksemme ei ole loukata ihmisiä. We don't need to go out and hurt people, Ei meidän kuulu satuttaa heitä. but we need to be honest. Mutta meidän tulee olla rehellisiä. We need to be open, Meidän pitää olla avoimia. and we need to tell them what they need. Ja meidän pitää kertoa ihmisille, mitä heidän tarvitsee kuulla. And people out there today need truth. Ja ihmiset nykypäivänä kaipaavat ja tarvitsevat totuutta. People out there want truth. Ihmiset haluavat totuutta. They want something real, He haluavat jotain todellista. something authentic. Jotain, mikä on alkuperäistä ja aitoa. People who are really going to love them, Ihmisiä, jotka todella rakastavat heitä. care for them, Välittävät heistä. pray for them, Rukoilevat heidän puolestaan. and take the time to know who they are. Ja ottavat aikaa, antavat aikaansa ihan tutustuakseen heihin. And that's what we need to be. Ja tällaisia meidän tulisi olla. We don't need to sell Christianity. Ei meidän tarvitse myydä, markkinoida kristinuskoa. We don't need to convince them or coax them or try and be a great Christian marketing company. Ei meidän tarvitse houkutella tai olla jotenkin kikkailla, että me saadaan tämä viesti eteenpäin. We just need to be real. Meidän tulee olla aitoja ja todellisia. It needs to be real. Viestin tulee olla aito ja todellinen. Jesus was real. Jeesus oli aito. Jesus was direct. Jeesus oli suora. Jesus was everything that they needed. Jeesus oli kaikki, mitä ihmiset tarvitsevat. Thank you very much. Kiitos.